Viikon neljäs harjoitus on tuossa ihan kohta alkamassa. Miten tämä treeniviikko on Tampere Unitedin osalta hyödynnetty? Hyvin ollaan saatu vedettyä koko viikko ehjänä. Maanantaina nopea purkupelistä, ei mitään, posin kautta. Saatiin hyvä fiilis. Tiistaina mentiin kovaa. Kova treeni tiistaina. Eilen meidän omaa peliasia käytiin läpi, saatiin hyvin jät kiireen, he päästiin käymään meidän pelisiä juttui läpi koko kentällä. Ja tänään on niin sanottu vapaamuotoinen treeni, että tänään jokainen tekee sitä, mikä tuntuu hyvältä. Ja jotkut tekee maaleja, jotkut hölkkäilee, jotkut venyttelee, että tänään vaan haetaan fiilistä ja herkistellään huomessa. Tuossa otteluennakossa viittasit, että terveystilanne alkaa olemaan parempi tällä hetkellä. Kerro vähän enemmän tästä. Joo, siis Saaren Lauri sai niin sanotun terveen paperin nyt, että saa alkaa tosissaan kappailee pelipaikassa. Samoin Santeri Salomaa sai terveen paperit. Eli poissa on enää vaan Rahkola ja Mahdiali ja Eetukin sai lääkäriltä terveen paperit. Eli saa alkaa reenaan kipujen kanssa, miten kivut antaa myöten. Ja Mahdiali luultavasti saadaan jo maanantaina, jos kaikki menee hyvin niin treeneihin. Että kyllä tämä kohta tamu tulee. Mitä me tiedetään tuosta Karjaan porukasta, mikä on tuossa kohtaa vastassa? Kuulemma siellä puhutaan ruotsia. Ei hirveästi enempää mullekaan tullut tietoa. Mä oon yrittänyt hakea, äsken kävi netistä katsoa, niin viime vuoden tuloksia siellä löytyi. Ei siellä ole mitään otturaportteja. Ei siellä Peimari-sivujen kautta löysi vähän videopätkäiden pelaamisesta ja siitä yhtyy vähän tehdä johtopäätöksiä. Että menneenä vuosina on ollut todella kova jengi, kiikkun aina kärjessä ja on pystynyt hommaa hyviä ulkomaalaisia pelaajia. Ja tänä vuonna on ollut vähän tiukemmassa sitten pelaajien saanti, että en tiedä onko siellä alettu raahana kiinni. Ykkös topparipari, heiltä on nyt ainakin sitten pelikiellossa ton Peimari, mutta toisaalta meilläkin on ykkös topparipari poissa, että tämän suhteen puntit on ilmeisesti kuitenkin aika tasa. No siinä on ainakin korit jaettu sitten tasa. Että samalla lähtökohdalla lähdetään, että meillä on hyvällä maalla, että sanotaan Uimosen uippani Valtteri, niin olen niin todella tyytyväinen siihen tekemiseen, mitä se on nyt ottanut tuohon topparipaikan pelaamiseen. Ja peli näytti, että klaaraa sen paikan, kun pelaa nöyrästi joukkueelle. Että nyt taas viikko enemmän treeniä, niin ei mua huolota yhtään. Tuossa on vastassa joukkue, joka raporttien mukaan pelaa ilmeisesti varsin fyysistä peliä. Tehdäänkö pelaajavalinnoissa tai taktiikoissa? Huomioidaanko tämä millä tavalla? Ihan täysin. Että kyllä niin kuin mä lähdetään huona voittaa ja sen mukaan luodaan myös taktiikkaa, että lähdetään hakemaan palloista pelejä, mikä meillä on. Silloin kun se toimii, se on todella hyvä hyökkäys päässä. Ja sinne ratkaisuvoimat, kyllä me laitetaan huomenna niin kuin aikallaan vikkeliä jätkiä kentälle.